Tervetuloa taas etkoilemaan Oksaharjun osavuosi etkoille, ja nyt on tällä kertaa katsannossa Q4 vuodelta 2023. Tämähän on siitä jännittävä tuloskausi, että mehän saadaan nyt sitten koko vuodelta tuloksia erilaisilta firmoilta, ja jos me hypätään suoraan asiaan ja katsotaan, että miten Helsingin pörssissä on viime aikoina mennyt ja miten se on enteillyt tätä tulevaa tuloskautta, niin jos katsotaan ensin tätä viimeistä 6 kuukautta, niin tässähän näyttäisi siltä, että pörssissä ostajat on kumminkin olleet liikkeellä ja ovat sitä mieltä, että Helsingin pörssistä on löytynyt jotain ostettavaa, ainakin tuolta niin kuin marraskuun pohjalta lähtien. Et pörssihän on Helsingissäkin kivasti kivunut ylöspäin, mutta sitten taas jos katsotaankin isoa kuvaa, eli viimeistä 5 vuotta, niin edelleen ollaan ikään kuin karhumarkkinassa, eli ollaan selkeästi alle ton 2021 huippujen, ja sitten jos katsotaan vielä, niin kuin, että paljon on nyt liikuttu viimeisen 5 vuoden aikana, niin tuossa ei ihan hirveän isoa liikettä nyt sitten niin kuin alku- ja loppupisteen välillä ole. No se on täsmälleen näin, että jos katsotaan tätä viimeistä 6 kuukautta, paljonhan on aina syksyllä puhetta, että tuleeko joulupukkiralli vai ei. No se on viime vuonnahan se alkoi sitten jo lokakuun jälkipuoliskolla, ja silloin kun marraskuussa sitten mediat ja sijoituspalstat miettivät, onko joulupukkiralli tänä vuonna tulossa, niin se oli oikeastaan jo puolivälissä. Se, minkä takia Q4 nähtiin näin merkittävä liike ylöspäin, johtui siitä, että sijoittajat hinnoittelivat etukäteen alkaneen 24 vuoden odotettuja koronlaskuja, eli inflaatio hidastui tuossa viime syksynä loppuvuotta kohden, ja markkinoilla sitten tuli yksituumaisuus siitä, että ennen kaikkea Yhdysvalloissa, ehkä hieman jälkijättöisesti myös Euroopassa, niin korot tulevat seuraavan 12 kuukauden aikana laskemaan. Ja totta kai, kun korot kilpailevat osakkeiden kanssa jatkuvasti, ja jos ja kun riskitön tuotto eli korko pienenee, niin silloin osakkeet tulevat suhteessa houkuttelevammiksi, ja koko tämä lokakuun jälkipuoliskolta oikeastaan vuoden vaihteeseen asti nähtiin lähes 15% nousu Helsingin pörssissäkin. Nyt me ollaan tammikuun ihan ensi päivinä, ensi viikkoina nähty hieman odotusten laantumista suhteessa korkojen laskun nopeuteen ja voimakkuuteen. Varsinkin Euroopan keskuspankki näyttää retoriikan osalta siirtäneen ensimmäisiä koronlaskuja lähemmäs kesää, kun markkina toivoi niitä jo lopputalvelle, alkukeväälle, ja ollaan pieni hikka nähty alaspäin, mutta suunta on kuitenkin edelleen se, että korot tulisivat alaspäin, mikä sitten tukisi niin yritysten asiakkaita, yritysten omia investointeja ja myös osakkeiden suhteellista houkuttelevuutta verrattuna vaihtoehtoisiin omaisuusluokkiin. Mutta ehkä kaikkein keskeisintä nyt on katsoa tämä 5 vuoden käyrä, että tosiaan 10 000 pisteen tasosta suuruusluokkana lähdettiin liikkeelle 5 vuotta sitten. Nyt hieman riippuen pörssipäivästä, ollaanko 10 000 alla vai yllä. Ei tämä maisema ole tästä juuri mihinkään muuttunut. Samaan aikaan mietitään inflaatiota, 2,5 vuotta oli varsin korkea inflaatio, ehkä kumulatiivisesti noin 20% suuruinen kuluttajahintaindeksin pisteluvun nousu, niin oikeastaan Helsingin pörssin indeksi, niin sehän on reaalisesti tullut alaspäin 20-25% 5 vuoteen. Toki osinkotuotto sitten pääosin kompensoi tämän, mutta ei sitä arvonnousua ole indeksistä löytynyt, ja nytkin me oikeastaan keskustellaan tästä makrotaloudesta, että miten korot, miten inflaatio ja näin poispäin, kun sitten taas sijoittaja mun mielestä pitäisi miettiä, että mitkä yhtiöt pärjäävät erilaisissa liiketoimintaympäristöissä ja teknologian murroksissa, eli mitkä yhtiöt pärjäävät silloin, kun yleinen BKT-kasvu on matalaa, mitkä yhtiöt pärjäävät tekoälyn rantautuessa, mitkä yhtiöt pärjäävät uudessa geopoliittisessa tilanteessa. Tästä me nähdään, että indeksisijoittaja Suomeen ei ole sitä näkemystä ottanut ja ei ole kovin hyvin mennyt. Totta kai monta yksittäistä yhtiötä on sitten ratsastanut eri trendien aallonharjalla, mutta kaikista kuvaavinta on se, että tuottoerot eri maantieteellisillä alueilla niin ovat sekä lyhyellä aikajänteellä että sitten pidemmällä aikajänteellä olleet kansainvälisen hajauttamisen puolella, mistä toki ollaan tässäkin formaatissa jo vuosien ajan puhuttu. Eli jos mennään peruutuspeilillä 12 kuukautta taaksepäin, niin Helsingin pörssi on tuottanut lähes 50% yksikköä heikommin kuin Yhdysvalloissa teknologia-orientoitunut Nasdaq Composite. Tämä ei tietenkään ota kantaa siihen, että onko näin tulevaisuudessa, mutta herättää kyllä sen kysymyksen, että pitäisikö suomalaisen sijoittajan katsoa sitten merta edemmäs, kun lähtee kalastamaan. Tuossa geopolitiikan mainitsit, ja tänä vuonna on ilmeisesti aika paljon erilaisia vaaleja ympäri maailman. Et oliko niin, että melkein puolet maailman kansalaisista menee tuonne vaaliurnille tänä vuonna? No joo, se on näin, että lähes joka toinen maapallon ihminen äänestää enemmän tai vähemmän demokraattisissa vaaleissa alkaneena vuonna 2024, ja toki meillä on tässä ihan lähipäivinä ja
mahdollisesti viikkoina ensimmäinen tai toinen kierros suomalaisia presidentinvaaleja. Mainittakoon kuitenkin, että vaikutus Suomen talouteen, Euroopan talouteen tai puhumattakaan globaalista taloudesta, niin on käytännössä olematon Suomen presidentillä, joka sitten keskittyy ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan. Kyllä niin kuin sijoittajalle ja taloudelle niin tärkeitä ovat sisäpoliittiset ratkaisut, verotusta, sääntelyä, tämän tyyppistä, ja sitten toisaalta rahapoliittiset ratkaisut, keskuspankin korkopolitiikka ja näin edespäin. Näihin Suomen presidentillä ei ole käytännössä mitään sananvaltaa, mutta mietitään sitten koko vuotta, niin maaliskuussa on Venäjällä presidentinvaalit, niistä ei välttämättä galluppeja kannata hirveästi seurailla, voi olla varsin ennalta arvattava lopputulos, mutta vaalitpa kuitenkin. Taiwanissa oli presidentinvaalit noin viikko sitten, se voi aiheuttaa Taiwan, Kiina, Yhdysvallat akselin politiikkaa omaa jännitettään. Keväällä tulee olemaan huhti-toukokuussa Intian parlamenttivaalit. Intia kuitenkin lähes 1,5 miljardia asukasta. Todennäköisimmin, jos ja kun Kiinan talouskasvu pysyy hiipuvalla uralla, niin Kiina voi olla se maailmantalouden kasvuveturi hyvinkin pitkälle tästä eteenpäin, niin Kiinan parlamenttivaali ei ole suomalaiselle sijoittajalle mikään vähäpätöinen asia. Meillä on kesäkuussa Euroopan parlamenttivaalit. Siinä on niin kuin tiettyä sisäpoliittista vaikutusta kenties tähän niin kuin geopolitiikkaan, Ukrainan tukemiseen, EU-jäseneksi ottamiseen ja tähän liittyen. Ja sitten en tiedä, onko kirsikkana kakun päälle. Kirsikka on samanvärinen kuin Trumpin hattu suurin piirtein, mutta Yhdysvaltain pressanvaalit tulee taas marraskuussa ja nyt esivaalit on jo käynnistyneet republikaanien osalta ja näyttää niin kuin kertoimien valossa mahdolliselta, jos ei jopa todennäköiseltä, että Trumpista kuullaan tänä vuonna ainakin, jos ei jopa seuraavia vuosia tästä eteenpäin, niin monia käänteitä tulee olemaan markkinoilla ja markkinatunnelmissa. Ihan suoria talousvaikutuksia tälle alkaneelle vuodelle 2024 tuskin nähdään niin kuin vaalien johdosta, mutta sijoittajat katsovat aina tulevaisuuteen ja ei se osakemarkkinan tai yksittäisten yhtiöiden kulloinenkin kurssitaso, se ei ole pelkästään sitä, että paljonko yhtiöt tekevät tulosta, vaan millä riskitasolla ne toimivat tästä eteenpäin, millä markkinoilla, millä toimialoilla, ja on kyse sitten kauppapolitiikasta tai regulaatiosta tai mistä vaan geopoliittisesta jännitteestä, niin tuskinpa on maailmanhistoriassa ollut yhtä jännittävää vuotta vaalien osalta, kun juuri tällä hetkellä jo valmiiksi jännitteiseen geopoliittiseen ympäristöön nämä vaalit tupsahtavat. No, oli kyse nyt sitten sisäpolitiikasta tai geopolitiikasta, niin joka tapauksessa Helsingin pörssissä, kun hinnat on laskeneet, niin siitä syystä myös arvostuskertoimet on muuttuneet. Ja sehän totta kai sitten sijoittaja kiinnostaa, että onko arvosijoittajalle nyt löytynyt vihdoin ja nimenomaan osakestrategi Oksaharjulle jotain ostettavaa Helsingin pörssistä? Joo. Hyviä kysymyksiä. Katsoin Indersin alkaneen vuoden 2024 ennusteita niin tuloksen osalta eli PE-luku kuin yhtiöiden tasehinnoittelu osalta PB-luku ja sitten vielä yhdistin PE- ja PB-lukujen hinnoittelun kertomalla ikään kuin Grahamin luvun näistä, niin kyllä jos katsoo perinteisiä arvosijoittajan tunnuslukuja, nämä nyt toki on ennusteita, eikä edes minun ennusteita, vaan Indersin ennusteita, niin jos ennusteet osuvat jotakuinkin paikoilleen alkaneena vuonna, niin kyllä perinteisillä tunnusluvuilla mitattuna Helsingin pörssissä on historiallista keskiarvoa huokeammin hinnoiteltuja yhtiöitä, niin PE-luvulla kuin PB-luvulla. Toki nyt sitten sijoittajan pitää itse ottaa kantaa, että onko yhtiöiden kannattavuus tulossa alaspäin, ovatko ennusteet ylioptimistisia. Nythän markkina ylipäätään ennustaa noin 10% tuloskasvua Helsingin pörssiyhtiöille kokonaisuutena alkaneelle vuodelle. Ja siinä on ehkä enemmän niin kuin varaa pettymykselle kuin optimistiselle ylitykselle, mutta nähdään perinteisten tunnuslukujen valossa, että on klassisen arvosijoittajan tunnusluvuilla mitattuna huokeita, mutta toki tunnusluvut katsovat nykyhetkeen tai menneisyyteen, ja sijoittajan pitää sitten itse ottaa se kanta siihen, että onko yhtiön liiketoiminta sitten tästä talouden nollakasvun tai taantuman tilasta, niin pärjäämässä kuitenkin vuosikymmenen loppua kohden. Ehkä mielenkiintoista on nimenomaan kaikista orjallisimman tai tiukimman arvosijoittamisen kriteerin mukaan tämä PE kertaa PB, eli Grahamin luku. Benjamin Graham, joka siis 1930-luvun laman jälkeen alkoi arvosijoittamisen oppia niin kuin valtavirtaan tuoda, niin hänen prinsiippi oli, että alle 22,5, kun tulee vastaukseksi PE kertaa PB, niin silloin yhtiö on vähintäänkin tutkimisen, jos ei jopa hutkimisen arvoinen ostokohde. Ja tällä mittarilla niin lähes puolet Helsingin pörssin suuryhtiöistä on alkaneen vuoden ennusteilla tässä kategoriassa, niin kyllä voi sanoa kysymykseen vastaukseksi, että arvosijoittajalle on tutkimisen arvoisia kohteita. Nyt sitten on kuitenkin hyvä huomata, että
että matala tunnusluvun arvo itsessään ei tarkoita ylituottoa tai edes positiivista tuottoa, jos ei sijoittaja löydä jotain katalyyttiä, minkä seurauksena muut sijoittajat uudelleen arvioisivat yhtiön laadun. Eli se ei pelkästään riitä, että ostaa huokeaa yhtiötä, koska sille huokeudelle voi olla hyvä syy, jos yhtiö menettää markkinaosuuttaan, toimialan kurimuksessa tai kannattavuus on heikko tai jopa tappiollinen, mutta pitkästä aikaa on paljon kohteita, joista pystyy etsimään sitä katalyyttiä, koska nollakorkojen aikaan 2010-luvun jälkipuoliskolla niin keskinkertaisetkin liiketoiminnot oli pääosin hinnoiteltu hyviksi liiketoiminnoiksi tai jopa loistaviksi liiketoiminnoiksi, niin näissä perinteisillä tunnusluvuilla mitattuna lainausmerkeissä huokeissa kohteissa, niin sitä tulevaisuuden odotusarvoa ei ole nyt hinnoissa lainkaan niin paljon kuin oli vielä reilu pari vuotta sitten, että jos mennään sieltä syyskuusta 2021 nykyhetkeen, niin Helsinki on edelleen yli 20% alaspäin indeksillä mitattuna, että kyllä tämä on tietyllä lailla tervehdyttänyt uusien sijoitusten tekemistä. No nyt kun tuloskausi tässä starttailee, niin mehän ruvetaan sitten saamaan ihan oikeasti yritysten tuloksia, jonka kautta voidaan totta kai sitten päivittää näitä sunkin taulukoita ja katsoa, että miltä ne sitten vuoden 2023 tulosten läpi katsasteltuna sitten näyttää. Mutta miltä se 2023 vuosi nyt on oikeasti niin kuin maistunut ja haissut, että onko siellä mätää kalaa tiedossa, turskaa vai onko siellä ihan niin kuin hyviäkin tuloksia tiedossa? Kalenterivuosi 2023 oli aidosti pitkästä aikaa niin kuin varsin heikko yhtiöiden liiketoiminnan tasolla, että kyse ei ollut pelkästään pörssipaniikista tai heikosta markkinatunnelmasta. Nähtiin jo huhti-toukokuussa kaikki 3 suurta varteenotettavaa metsäsektorin yhtiötä antoivat tulosvaroituksen lähes peräkkäin, eli Stora Enso, Metsä Board ja UPM-10. Myös Nokia taisi varoittaa itse asiassa useammankin kerran eri sanankääntein viime vuoden aikana kannattavuuskehityksestä ja suuresta menetystä tilauksesta muun muassa, ja koneeseen on tullut painetta Kiinan markkinan heikon vedon ja ehkä geopoliittisten riskien kasvun kautta, ja markkina on epäillyt myös sinänsä kannattavien Nesteen ja Nordean tuloskunnon kestävyyttä, ja esimerkkinä nyt pankkisektorilla niin parantuneet tuloksetkaan eivät ole merkittäväksi markkina-arvon nousuksi välittyneet niin kuin laajassa mittakaavassa Pohjoismaissa, kun on epäilty sitten tulevatko luottotappiot perässä ja niin edelleen. Että kyllä päättynyttä vuotta leimaa se, että monella yhtiöllä aidosti tilauskirjat hupenivat, kannattavuus tuli alaspäin, suuria tilauksia, asiakkaita menetettiin, ja nekin yhtiöt ja toimialat, jotka paransivat tulostaan, niin sijoittajat asettivat niitä toimialoja ja yhtiöitä kohtaan riskikertoimia, että kyllä Helsingin pörssi niin suurten yhtiöiden osalta niin varsin heikkoa, varsinkin tuohon alkusyksyyn asti, mutta jos Q4 pelkästään katsoo, niin en ole havainnut mitään merkittävää negatiivisten tulosvaroitusten aaltoa, pikemminkin on menty Q3 annettujen ennusteiden mukaisesti. Jos katsoo suomalaista taloutta, eurooppalaista taloutta, niin ollaan loppuvuoden aikana päästy varsin monella markkinalla myös Suomessa tilanteeseen, että nimelliset palkankorotukset ylittävät jo vuositason inflaation. Eli se parin vuoden ostovoiman rapistumisen trendi, mikä nähtiin, joka toki pitkällä ajalla vaikuttaa, koska sitten ostovoima niin kuin tuli rajusti alaspäin, niin se ei kuitenkaan ole heikentynyt enää vuoden lopussa, eikä varsinkaan nyt alkaneella Q1 24, vaan se, että ostovoima vähitellen on lähtenyt elpymään. Se, mistä viime vuonna paljon myös puhuttiin, varsinkin keväällä, oli tämmöinen varastosykli, eli kun talous jarrutti, loppukysyntä jarrutti, korot nousivat, inflaatio oli vielä korkealla, niin se, että tuotannossa vähennettiin tekemistä, koska jakelukanavat, jakeluketjut, varastot, kaikki muut pienensivät loppuasiakkaiden suuntaan sitä omaa hyllytasoa ja varastotasoaan. No mä itse uskon, että joko nyt Q4, jota aletaan raportoida, tai viimeistään Q1, joka on käynnissä, niin osoittaa ainakin orastavia merkkejä siitä, että varastosykli olisi helpottamassa, eli jakelukanavien jälleenmyyjien ja muiden pitäisi tuotannosta tehtäältä tilata taas niin kuin, jos se ihan aiempaan tapaan, niin kuitenkin kasvavassa määrin, että tietyllä lailla mä olen optimisti sen suhteen, että nyt tuloskaudella saisimme orastavia merkkejä siitä, että nykyisen talouden nollakasvun tai kasvun hiipumisen ikään kuin se syvin kuoppa olisi jäänyt tuonne loppusyksyyn tai alkutalveen. Tämän aika näyttää, kuinka hyvin yhtiöt uskaltavat näistä viestiä samaan hengenvetoon, vaikka tilastokeskus raportoi, että Suomessa on yli 10 vuoteen ennätysmäärä konkursseja, toki näille pääomaintensiivisille korkoherkille, kuten rakennusala, niin valtaosa tai suuri osa konkurssitapauksista kohdistuu, mutta se, että voisiko se pahin olla jäänyt taaksepäin, ja tänä vuonna sitten, jos ei nyt useiden prosenttien kasvuun, ei varsinkaan Suomen talous, mutta Euroopan talous, niin markkina kuitenkin pystyisi tänä vuonna hinnoittelemaan
osakkeisiin hieman korkeampia arvostuskertoimia, jos korot laskevat ja jos se pahin olisi taloudessa ohi. Se, mitä ollaan nähty yksityissijoittajien osalta, niin viime vuotta leimasi ennen kaikkea rahastosäästäminen, rahastosijoittaminen, mutta sitten se, että kun tehtiin suoria osakevalintoja, niin tuttuja ja turvallisia suuryhtiöitä, että siinä missä vuosikymmenen vaihde tuossa 3-4 vuotta sitten oli listautumisbuumin aikaa ja pienyhtiöiden nousurallin aikaa, niin se trendi kääntyi 180 astetta ja suuryhtiöt olivat sitten yhtiöpoiminnoissa viime vuoden hittejä. No jos Helsingin indeksin hintaan on uskominen, niin ilmeisesti se pahin olisi jäänyt taakse, jos ja kun hinnat nyt tästä jatkaisi nousuaan. Että tämä viimeinen puolivuotinen on ollut ihan mehevä, mutta nyt sitten varmasti nähdään kaikkea muutakin jännittävää tässä tuloskaudella, että varmaan osinkolinjauksia ja muutakin tulee sitten vielä niin kuin tässä kaiken ohessa. Se on juuri näin, Tuomas. Mä itse uskon, että yhtiöt tässä markkinassa niin yhtä paljon kuin tulevaisuuden näkymillään tuloskuntoa koskien, niin osinkolinjauksillaan sitten rivien välistä viestittävät omaa tulevaisuuden uskoa ja omaa näkyvyyttään tulevaisuuteen. Se on hyvin mahdollista, että osinkopotti nyt kasvaisi alkaneena vuonna verrattuna viime vuoteen. Tuskin mitään kaikkia aikojen ennätyksiä lyödään, mutta suomalaisyhtiöillä on keskimäärin ja yleiskuvassa varsin hyvä osingonmaksukyky, että meillä on harva yhtiö missään niin kuin merkittävässä konkurssi- tai maksukyvyttömyystilanteessa, ja yhtiöt on lähtökohtana varsin vakavaraisia, vaikka on puhuttu 40 vuoden korkeimpaansa nousseesta inflaatiotasosta, joka sitten on laantunut 15 vuoden korkeimpaan tasoon nousseesta korkotasosta, niin kyllä suomalaiset yhtiöt tulosta tekivät viime vuonnakin. Tässä on tiettyyn perspektiiviin asetettava kuitenkin se, että missä pörssitalous menee, ja uskon, että varsin optimistisia osinkoennusteita, ehdotuksia tulee. Mitään ennätyksiä ei kannata odottaa, mutta kuten sanoin äsken, niin se pahin saattaa olla jäänyt tuonne viime vuoden puolelle, ja toivotaan, että tästä käynnistyy sitten kestävämpi nousu yli 10 000 pisteet. Mä oon aika monta kertaa saanut kommentoida, että milloin Helsinki ylittää 10 000 ja miksi se alitti sen, niin jos nyt kerrankin päästäisiin kestävästi se yli. Hyvä, pidetään peukkuja sen suhteen pystyssä, ja totta kai sitten osavuosikatsauksessa, kun tulokset on tulleet ulos, niin nähdään seuraavan kerran silloin ja katsotaan, että mikä se tilanne oikeastaan oli vuonna 2023, mutta siihen asti niin ei muuta kuin tykkäystä, pistäkää kanavaa tilaukseen ja nähdään tuloskauden jälkeen. Morjens! Morjes!